menee jankkaamiseksi nämä videot, kun aina samoista aiheista, joko noroista tai vartteista, mutta oli se pakko palata tänne aikaisempien videoiden noropaikkaan nyt, kun on ollut vähän aikaa kuivaa. Kun silloinhan se vatuloitiin edes takaisin, että joo, vaikkakin kausikuiva, niin pitäisi olla pysyvä vedenjuoksuvoima. Niinhän se on kirjattu. Niin silloin on noro. No nyt kun on ollut muutama viikko kuivaa, niin se alkukesäinen, keskikesäinen, iloisesti juokseva noro on sitten kaikkea muuta kuin pysyvän vedenjuoksuvoiman näköinen. Jostakin voi, niin kun tietää missä se on ollut, niin voi sen päätelläkin. Se on tullut tosta se vesi. Voisin tästä nyt hyvällä taholla sanoa, että joo, pysyvä vedenjuoksuvoima. Kyllä. Sitten se tulee tänne ajouralle ja menee tuonne yli. Siellä on minun lapiolla tekemä pisto tuolla, mistä laskin vedet pois. Ja nyt on aivan kuivaa. Ei ole mitään vettä täällä. Mutta mennään nyt katsomaan tuonne ylöspäin sitä vedenjuoksuvoimaa. Ette tästä videolta mitään pysty näkemään, mutta tuolla se on mennyt. Ei tässä ole niinku jälkeäkään. Eli tässä on hyvin harvoin vettä. En minä pysty edes nyt sanomaan muistista, että missä se vesi on tässä lurunut. Tietenkin matalimmassa kohdassa. Mutta äsken kävelin tätä jo vähän tuonne ylemmäs ja siellä oli semmonen, mitä minä en muistanut silloin aikaisemmissa videoissa. Ei nyt liity tähän ehkä mitenkään, mutta käydään katsomassa siellä saakka. Tästä se jostain tuli, se vesi. Onhan tämä kaunis notkelma. Ei erotu kyllä kauheasti ympäristöstään, paitsi puuston ikä on tässä. Tähän ei ole kasvanut isoja puita, ei ole kuin tuo yksi kuusi tuossa vasemmassa reunassa. Isompaa puuta ja loppu tahtoo kaikki olla pienempää. Kai minä nyt kävelen siinä vedenjuoksuomassa, mutta en minä edes muista sieltä muutaman viikon takaa, että minkä näköinen ja missä kohtaa. Tossa kai se on ollut. Joo. No nyt minä muistakin, tästä se on mennyt. Tässä on semmosia sammaleita, että kyllähän tietysti harjaantunut silmä sanoo, että vettähän tuossa täytyy joskus olla. Ja tuossa on vielä, kun kasvit on painanut lakoon, niin näkyyhän tuossa keskellä nyt, että tuossa on vesi juossut. Mutta on se paljon vaadittu tavallaan huomata tämmönen, jos ei tiedä yhtään. Se on sitä tosi ammattilaisuutta se, joka nämä osaa sieltä nähdä. Silloinkin kun vettä ei ole ollut aikoihin. Nyt kun on ollut reilu kuukausi sitten vettä, niin kyllähän sitä nyt näkee. Ja tässä. Tässä on vesi juossut. Mutta eipä ole kovin helppo kyllä todeta. En minä olekaan näissä ammattilainen. Joku muu voi paremmin tietää nämä. Mutta nyt tässä. Tää oli se mielenkiintoinen mikä täällä on. Niin tässä on oikeastaan niin kuin vanhaa maanmuokkausjälkeä ja sitä pitkin se vesi on tullut. Siis tää on ihan niin selvästi jonkun koneen jäljiltä. Ja sitten täällä ylempänä mennään vähän matkaa, niin tossa alkaa. Täällähän on sitten jo tämmöistä uomaa, joka on kaivamalla tehty. Ja se paikka, missä se on kivien välissä, niin se on tuolla vielä ylempänä, mitä muistelin aikaisemmilla videoilla. Mutta tähän on selvästi kaivettu, joskus perattu tätä notkelmaa, ajateltu, että tähän saakka kun se saadaan näin, niin tuosta eteenpäin rinne laskee niin paljon, että ei tarvii kaivella enää mitään, kyllä se vesi sinne menee. Kyllä minä pidän asiallisena, ettei tähän käsittele. Mutta juttu onkin vaan se, että kun sen hoksaa ensin, ettei käsittele tähän. Millä se hoksat kun on, niin semmonen, ettei meinaa ymmärtää. Tämän kaivetun uoman ymmärtää. Ja sillähän on nyt FSC tarjoama oma aika pieni suojansa, mutta jonkunlainen kuitenkin. Mutta tuosta eteenpäin tuonne, niin altis mieli huomaa. Altis ja osaava. Mutta jos ei ole altis, niin huomaamatta jää.
mutta se siitä vatuloinnista. En ainakaan, lupaan, että en ainakaan vähän aikaan tulee enää tätä kohdetta katsomaan teidän kanssa.